Seuraava tehtävä on piirtää lehti. Ja aloitan tekemällä mallin tänne taustalle. Eli käytän tässä ellipsiä ja täytän sen hyvin vaalean harmaan sävyllä. Tämän jälkeen luon uuden tason. Ja käytän tässä vapaa-valinta-työkalua. Se toimii siten, että napsauttamalla voin luoda pisteitä ja saan polygonin. Ja kun pidän hiirinäppäintä alhaalla, voin piirtää vapaasti. Ja kaksos napsauttamalla yhdistän tämän muodon. Ja varmistan tämän valinnan Enterillä. Valitsen uuden värin ja täältä löytyy jo aiemmin käyttämääni vaalean vihreätä väriä. Valitsen ämpärityökalun. Varmistan, että minulla on oikea taso valittuna. Ja täytän tämän muodon.